tätä Akatemian viisikkoa. Kankaan perä. Hyvin Akatemian viisikkoa. Ja nyt tulee Edu Heikkiselle paikka. Heikkinen ja nostaa todella upeasti. Mutta en tiedä mistä kiekko menee ja sitten käännetään hienosti maalille ja lopulta se on verkossa. Ja katsokaa kukaan maalin tekijänä. Ai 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 ai, sieltä se lähtee. 5 minuuttia ja mitä, 14 sekuntia mies ehtii olla Kuparisaaressa ja joo, jakkomaali. Tuli ykköskentästä jo jäälle siellä oli vielä Nesli ja loistava kääntö sinne maalille ja John Henry on ensimmäisen 5 minuutin aikana oikeastaan toinen paikka ja kiekko on häkissä. Kolmas vaihto ja kiekko maali. Kulman Niko Aaltonenhan on loukkaantuneena, kuten myös Jarkko Hattunen. Neslin taistelee vimmatusti. Nyholm ja kääntää etukulmasta ja kääntääkö vielä sieltä sisään. Tämä on tyypillistä tämän kentän pelaamista. Ja todella upeasti jälleen sitten Robert Nyholm kaivaa kiekon ja hakkaa sieltä ja ei se kaukana ole. Nyt on huono onnea Nyholmilla, täytyy sanoa, että hyvää onnea Rajaniemellä. Ja Antti Uitto istumaan tästä, mutta kiekko nyt lipsahtaa sitten sieltä, onko siellä nimenomaan Virtanen lavan alta. Ja kyllä se on kaunista katseltavaa. Pitkänen tuo joukkojen tasoihin, se on 1-1, ei mahda mitään. Upea maali. Komea ylivoimamaali. Siinä Mirri häviää kaksinkamppailun viivassa ja se avaa tämän tilanteen ja kaunis maali. Siinä muuten Kuusela saa vielä mailaa väliin. Kyllä siinä Pitkänen olisi ollut harmissaan, jos se olisi tuosta pompannut siitä rimaa ja siitä jonnekin muualle. Lassi Kokkala, Sportilta vahva alku, mutta jonnekin se katosi. Mihin ihmeeseen se hyvä ote katosi? No siis on kaveri saa ylivoima siihen oikeastaan kesken meidän momentumia. Se vähän katkaisi sitä mylläkkää, mutta sit se loppu oli ihan stabiilia kuitenkin, ei mitään hätää. Sitten Nikun toimesta kylmän viileästi kujan päältä kiekko ja hyvä avaus perään Roineelle. Roine jättää Myttyselle ja Myttynen vie maalille, mutta Kuusela onnistuu torjumaan. Olipa upea nopea nousu Akatemialta. Komea suora hyökkäys ja todella hieno. Ja näitkö miten Myttynen tuli tuonne maalille? Kyllä se oli niin kuin meikäläinen aamu jäällä. Tuota sä et usko itsekään. En niin. No, suojaverkkoihin kun menee, ei mene vaan plekseihin. Kimpoa tuo kutiin ja lähtee sitten Ferenke. Hakee sieltä ja onnistuu syötössään ja sitten tulee Akatemia ja loistavaa torjuntaa Kuuselalta. Eurajoelta lähtee sinne Jere Laaksonen, 22 vuotta vasta ikää EJL:stä. Aloittanut kiekkourassa Lukko Hoki Leki. Ja siitä isketään kiekko sisään ja maalintekijänä on numero 36 Lassi Kokkala. Siinä kävi pieni joulu nyt. Mut kiekko toimitettiin tonne maalille ja Kokkala on ainut joka parhaiten seuraa ton tilanteen. Ja joo, Rajaniemi ei aivan ehdi tuohon tilanteeseen. Ei se paljosta jää kiinni, mutta ei ehdi. 2-1 ja ykköskenttä on nyt tehnyt Sportin molemmat maalit. Minkälainen joukkue tuo JYP Akatemia on? Se on erittäin sitkeä ja liikkuva. Kaikki kehotut vähän vastustajia. No, siellä on paljon nuoria kavereita, taitavia. Ne pääsee joka päivä pelaamaan aika painettomasti ja se näkee niiden tekemisestä, se on vapautunutta. Ja taitavia kavereita, mutta kyllä meidän pitää rupea voittaa niin kuin kokemuksella ja fyysisyydellä. Ja tällä näitä kaksinkamppailuja, sitä kautta peliä. Niin, pyöritetään me sitten Kujanpää. Nyt on paikka sitten tulossa Luomalalle, joka kyllä vie upeasti siinä. Vie uhkoja sivuun ja hyvä tilanne sitä tuleekin. Ja ai että, mikä koppi Luomalalta. Herran jumala, mitä mies tekee. Mies on taas joka puolella kenttää. Kikkaile omalla puolustusalueella Niku, siellä oli 3 kotkapaitaa ympärillä, mutta näin vaan 17-vuotias nuorukainen tämänkin tilanteen sitten selvittää. Siinä kävi kyllä pikkuinen munkkikin siinä, että Sportilla oli vaihto kesken ja nyt sieltä tulee jäähy jostain. Koukkaaminen, jäähyn syy. Nyt meni kyllä itseltä vähän ohi. Nyt ei ole lähtenyt aivan vielä Akatemian ylivoimapeli käyntiin niin kuin ensimmäisellä kerralla.
Ei, se oli kaunista katseltavaa, mutta nyt Sport pelaa hyvää alivoimapeliä. Minuutti vielä kuitenkin Akatemialla ylivoimaa jäljellä, kun kiekko Roineen kautta siihen viereen. Se on Palveella, Palve takaisin Roineelle, Palve. Roine kääntää viivaa rohkeasti ja Ouvinen laukoo terävä kuti ja Kuuselan hyvä torjunta. Siinä ei kuitenkaan ollut hirveästi maskia edessä. Se maski on vähän tossa sivussa, niin Kuusela näkee hyvin ja aika keskelle tulee. Sieltä ei nyt saa kumpikaan, ei saa Kokkala eikä saa Laaksonen. Kannisen hyvä ajatus laukkaa sieltä Tuohilammen jaloista ja Tuohilampi lähtee tästä putkaan. Oli taas pikkusen harkitsematon ratkaisu. Ja Tuohilampi kyllä tietää sen itsekin, katsomiehen ilmettä. Kiekko pomppaa lavan yli, se oli kotkapaitojen onni se. Ferenc odottelee viivalla, pyytää kiekkoa, on siellä mailla, pystyssä saa sen, mutta pyörivään kiekkoon veto epäonnistuu totaalisesti. Ja Kokkala pääsee purkamaan näin kiekko Rajaniemelle, joka joutuu perutella sitten maalinsa taakse. 20 sekuntia ylivoima Akatemialle jäljellä, minuutti 25 sekuntia on kolmatta erää jäljellä. Ja yksi maali on Sportin johto. Tällä hetkellä Sport on kahdesti voittanut aiemmin Akatemian tällä kaudella, molemmat yhdellä maalilla. Toistuuko tämä? Edellisen ottelun Akatemia voitti peräti 6-2, kun Sport purkaa. Ja näin Kristian Tuohilampi hyppää jäälle, kun vaarallisesti menettää Rajaniemen. Yholm kääntää luukolle, Piispanen ratkaisee tämän ottelun. Nyt tulee Markus Piispaselle paikka, mistä ei enää Piispanen erehdy, vaan vie Sportin 3-1 johtoon. Kaunista katseltavaa, kuin verkot pullistelevat Rajaniemen selän takana. Kaksi miestä ottaa siinä Sportin yhden hyökkäjän ja Piispanen jää ihan yksin siinä. Nyholmi sai vedettyä kaksi miestä siihen itteensä ja Make Piispanen toisesta aallosta. Ja tällainen ratkaisu sitten tähän otteluun.